Hyvää huomenta ja tervetuloa Assembly-blogin pariin. Vlogin. Joku semmonen, eikö hyvä hattu. Ja mulla on täällä alla kiharat, tai toivon mukaisesti, koska mä oon yrittänyt nyt saada itselle kiharat laitettua. Mun pitäisi käydä suihkussa, koska mulla on se ruskettavaa. Mutta alan valmistautuneen Assemblylle. Täällä on vielä sängyssä ja katon just Salvan ja Mirrorin Twitch-striimiä. Kun hekin on valmistautumassa tonne assyille, niin mä yritän tässä kanssa vähän niinku herätä tähän päivään. Mut siis väsyttää ihan hulluna. Siis mulla oli jotenkin eilen jotenkin ihan kauhea. Ihan kauhea väsy. Siis itse asiassa koko viikon ollut jotenkin tosi semmonen. Ehkä tää kun vasta mennyt takaisin töihin, niin on vaikuttanut hirveästi, mutta... Anyway! Ja nyt lähden laittautumaan tuohon. Okei. Näette mut pian vähän paremmissa, silleen niinku vähän niinku nätimpänä. 2 hours later. Tadaa! Aika hyvä outfitti mun mielestä, aika cute. Olen valmis lähtöön. Kello on ihan super paljon, me ollaan tosi myöhässä. Mä en tiedä monenko aikaa me ehditään sinne, mutta mä pitäisi ehtiä junaan, joten let's go! No niin! Siellä se vissiin kai on. Me tultiin jotenkin hassusti. Mä toivon, että mä pääsen tällä sisälle tosiin, koska mä en tiedä saako sitä vie sinne. Mutta katsotaan. Nämä on mun ensimmäiset assemblyt. Mä en oo ikinä ollut. Mä en tiedä, tiesittekö te sitä? Nyt te tiedätte. Niin, mä en malta odottaa. Mä ootan innolla. Mutta tavallaan myös mä oon tosi jännittänyt. Mulla tärisee kaikki kädet ja kaikki. Mä en tiedä yhtään, että niinku minkälaista siellä on. Mulla jotenkin on valmiiksi ihan hiki. Mä oon ihan kunnon paniikissa täällä. Mutta mä toivon, että siellä on kivoja ihmisiä ja tosi kiva nähdä teitä, jos ootte siellä. Niin, tulkaa moikkaan. Minut näkee pallon kanssa. Mut vitsi, mikä hauska. Noniin. Mä tuin tuli ensimmäisenä päästä pissalle, kun me mennään. Noniin, but anyway. Tästä tulee hauska päivä. Ja illalla sitten bileet. Mä lähden Kallioon bilettään. Siellä on sellaiset blockpartit. Mä oon aina halunnut käydä niissä, mutta sittenkö... Tai kun mulla on niinku paljon kavereita, jotka on käynyt ja aina kertonut, että ne on tosi hauskat, kun sinne vaan niinku kerääntyy ihmistä, että se on tosi kiva. Niin, ja kun se on ilmainen tapahtuma, niin mä ajattelin, että nyt kun on täällä, niin voi käydä sitten katsomassa vähän minkälainen se on. Niin mä oon tästäkin innolla. Katsotaan minkälainen päivä tästä tulee. Jee! On niin siistiä, että ihmiset tuo tänne niinku ihan tälleen kaikkia juttua. Tää on jotenkin niin siistiä. Hirveä hienoa. No niin, nyt mä oon tavannut ensimmäisiä tyyppejä täällä. Jee! Kiva, meillä on ihan mahtavaa meininki. Toista haluatteko te esittää itsenne ja sanoa teidän kanavan nimen, niin me voimme sitten tähän laittaa. Ei Niin muuten Joo. Okei. Tässä on RYSS. Ainakin hänen kanavan voi sitten itse ottaa haltuun kun haluaa. Ja he sitten pelaavat siellä mukana, mikä on aika kivaa. Mutta me ollaan nyt kaikki päässeet tänne, mutta täällä on ihan sikakuuma. Ja paljon happeningia. Ja nyt me lähdemme tutkimaan lisää, mitä täältä löytyy. No niin, nyt mä oon täällä merch-kaupoissa. Mä saatan itse asiassa Gigantissa. Mä sain tämmösen... Täällä, mikä tää on? Switch, mikä tää on? Tämmönen stressilelu. Joo. Ja sit mulla on Red Bullia. Kaikki hyvin. Tää on ollut ihan mielenkiintoinen kotkojen mus. Katsotaan mitä mä vielä löydän. Me ollaan verkkokaupassa. Yritetään katsoa, jos täällä olisi ollut niin kuin kameroita. Koska mun kamera on mennyt rikki. Mutta niin on vielä löytynyt. Niin pitää nyt vähän tässä tutkia. No niin, me tultiin nyt ulos katsomaan food truckeja. Täällä on kuulemma hyviä juttuja. Niin me
Nyt on siis tosi hyvä keli. Ihan hullu hyvä. Niin sit mä ajattelin, että täällä olisi hyvä istahtaa, koska oikeasti girlsin jalat kärsii. Nää ei ehkä ollut ihan parhaat kenkävalinnat, mutta ne on söpöt, joten nice. Okei, yksi juttu mitä me huomattiin täällä on se, että täällä ei ole oikeastaan istumapaikkoja missään. Tai siis silleen joo, jos menee johonkin niin kuin katsomaan tai esityksiä, niin sitten on, mutta muuten ei. Esimerkiksi ulkona, kun siellä on noita food truckeja, niin siellä ei ole siis kunnolla penkkejä, missä voisi istua. Ja olisi tosi, niin kuin nytkin on tosi hyvä ilma, niin olisi ollut ihan mahtava mennä ulos istumaan, koska niin kuin ulkona on tosi kiva keli. Mut sinne ei pääse. Niin me tultiin nyt tähän Hesburgeriin, koska täällä on siis kaikista eniten tilaa, missä istua. Se on niin kuin paljon isompi tonne. Jatkuu. Ja sitten sama, no tässä on siis joku toinenkin ravintola täällä messukeskuksen sisällä tuolla, jossa voisi siis käytännössä istua. Au. Mutta siinäpä se sitten onkin. Täällä ei oikeastaan ole niin kuin mitään, mistä mä oon tosi hämmentynyt. Olisi tosi kiva, kun täällä olisi niin kuin enemmän paikkoja, missä oikeasti niin kuin tavallaan hengata. Että niitä ei juuri ole. Että sitten ihmiset on jossain lattialla. Jos ei sulla ole konepaikkaa, niin ei sulla oikeastaan ole täällä sellaista, missä se voisit vaan olla. Ja se on vähän sääli, koska itse esimerkiksi en varmaan koskaan tule olemaan täällä koneen kanssa pelkästään, vaan ihan vaan käymässä. Niin sitten olisi kiva sellaisia jotain pikkupöytiä tai muuta, missä voisi istahtaa. Anyway, me tultiin nyt Heseen ja me otettiin pikkuruuat tähän, snacksit ja mennään istumaan. Ja kaikki valmiina. Oi, hei, laitetaan meidän punainen pelaaja ja Raikalta aplodit osallistumiseen. Erittäin hyvä. Sitten taas tuoli Oi, sieltä. Tuliko meillä tasapeli? Suodatinko? Justi. Joo, mikä se oli sitten malli? Tuo yksi oli banaani. Se oli ihan vitun hyvä, mutta se oli ihan Sanokaa hei. Ja tässä on Salvador, Koto Salvador, eikö vaan? Salvador, mutta fotografi Salvador. Joo, juurikin, koska me laitettiin sitten YouTubessa. Ja sitten on Mirror Woman täällä. Minun kanssa löysin ystäviä täältä Assyiltä. Täällä me jutellaan kahvista, koska Salva on superhyvä siinä. Joten... Ehkä.